Niin kyllähän, jos mä tätä asiaa tarkastelen päivähoidon ja varhaiskasvatuksen näkökulmasta, niin kyllähän meillä tuolla päiväkodeissa ne ruokailuhetket ja ruoka on aika semmoinen iso osa sitä lapsen päivää ja iso osa sitä varhaiskasvatuskokemusta. Jollain tavalla siitä on aina puhuttu ja varmaan siihen on jollain tavalla satsattukin, mutta kyllä tässä viime aikoina on jotenkin herännyt sellainen keskustelu, että siihen pitäisi entistä enemmän alkaa panostaa ja kaikkiin niihin ruokaan liittyviin sisältöihin ja siihen ruokailutilanteeseen, että millä tavalla siitä saataisiin rauhallinen ja viihtyisä ja miten se ruoka, joka kuitenkin rehellisyyden nimissä on sanottava, että laitusruokaahan se on, mutta se ei niinku sillä tavalla, se on mahdollista toteuttaa niin, että se ruokailukokemus on joka tapauksessa hyvä ja rauhallinen ja miellyttävä. Ja sille on aika iso merkitys se lapsen kotipäivään. Joo, mun täytyy ensin kertoa sellainen mielenkiintoinen havainto, että nyt kun mä oon tätä asiaa alkanut viemään meillä eteenpäin ja työstämään näitä pedagogisia asioita ruokakulttuuriin liittyen, niin kävi ilmi, että näitä varhaiskasvatuksen valtakunnallisia ohjaavia asiakirjoja, joita on varhaiskasvatussuunnitelman perusteet ja esiopetussuunnitelman perusteet, niin siinä ensiksi mainitussa ei ollut sanaakaan ruokailusta tai ruoasta, ja esiopetussuunnitelman perusteissa on yksi lause, missä sanotaan jotenkin näin, että opetetaan terveellisten ruokailutottumusten merkitys. Ja kun kuitenkin muistetaan, että lapset syö aamupalan, lounaan ja välipalan päiväkodissa, niin se on aika iso, ihan niin kuin minuuteista mitattuna aika iso osa siitä päivästä, mitä sen ruokapöydän ja ruoan ääressä istutaan. Ja aika usein on perinteisesti ajateltu niin, että on se ohjattu toiminta, joka on jonkunlaista sisällöllistä pedagogista toimintaa, ja sitten on nämä perushoitotoiminnat, kuten ruokailu ja lepääminen ja näin poispäin. Ja ne on niin kuin irrallisia palkkeja siitä varhaiskasvatuksen sisällöstä. Mutta minusta se on ihan keskeinen juttu siinä, että nähdään se ruokailutilanne myöskin kasvatustilanteena. Ja ihan pelkästään se, että miten siitä ruoasta puhutaan. Esimerkiksi kun joskus on kuullut sanottavaa, että lapselta kysytään, että haluatko lisää tätä. Niin. Mikä on se ruoan nimi? Siis ihan tällaiset niin kuin pienet jutut, että millä tavalla sitä tuodaan esiin. Se, miten me ollaan nyt lähdetty näitä sisältöjä miettimään, niin tietysti ihan se ruokailuhetki, kattaminen, lasten omatoimisuuden tukeminen, tällaiset siihen itse tilanteeseen liittyvät. Sitten sen lisäksi ruokaketjun tuntemus, se ruoan alkuperä ja ruoan alkuperästä puhuminen ja mahdollisesti entistä enemmän retkiä toreille ja halleihin ja mahdollisesti jos jotain maatilavierailuja saadaan järkättyä. Sitten se tietysti riippuu vähän alueesta, että missä päiväkoti sijaitsee, mutta tällaisia pienviljelyhankkeita olisi tarkoitus myös ainakin jossain päiväkodeissa. Se luomuosuuden kasvattaminen on tietysti hieno juttu ja musta julkisen sektorin pitää ilman muuta olla tässä esimerkkinä ja olla niin kuin tämän kehityksen kärjessä. Mutta se, että jos sen pienen lapsen lautaselle puuro vaihdetaan luomupuuroksi, niin se ei vielä sen lapsen kokemusmaailmassa paljon merkkaa. Että siihen ilman muuta täytyy kytkeä nämä muut sisällöt mukaan.